tehdä niin, että mä pidän niin kauan tätä kameraa, että sä huitaaset sen, nakkaat sen taivaalle ja mä koitan selviytyä tästä kaasuttamisesta ja ohjaamisesta niin kauan. Ota nyt ajastin päälle. Oo, sehän lähti ilmaan! Mitä pelleilyä? Sakkaa kun ei sakkaa, sakkaa kun ei sakkaa, no sakkaa. Vaikein tulee mettäreunaa myöten, ei näe oikein missä se tulee. Vähän ehkä on nopeat liikkeet. Kaikuu tuota mettänrannasta kyllä jännästi. Melkein sakkas tuohon. Jaa, nyt meiltä loppuu penni. Kerro siinä. Piti ottaa vähän kauemmas, kun me ei peljästynyt tämän verran suon lentokoneeseen.